Ei kun morjesta ihmistä. Just kävin kaupassa ja tänään kielen päällä sarjassa olisi testissä tämmönen vitun hajukuuset PCAA Edin PCAA Yes Caffeine No Sugar Pear päärynä. Eli sokerit on energiajuoma, aminohappoja ja vitamiineja sisältävä kofeiini- ja tauriinipitoinen hiilihapotettu juoma. Korkea kofeiinipitoisuus 54,6 grammaa, milligrammaa siis, 100 millissä. Ei suositella lapsille eikä raskana oleville bla bla bla. Enintään 2 tölkillistä päivässä, sisältää makeutusainetta. Bla bla bla. Vesiharket, josta aminohapot, PCAA, L-leusiini, L-isoleusiini, L-valiini, mitä sitten ikinä ovatkaan. Hiilidioksidi, happomuuden säätö, aina bla bla bla, R-karnitiini, kamitiini, kofeiini, tauriini, aromi, niasiini, pantoteeni, happo, B-vitamiini 6, B-vitamiini 12. 4 kaloria 100 millissä ja kaikkia B-vitamiineja on 33% päiväsaannista. Mutta ei lue mikä on makeutusaineena, koska mulle saattaa nimittäin, mikäs tämä nyt on tämä yleisin makeutusaine, tehdä migreeniä, mutta ja kaikki, mitä minä täällä esittelen, minä en ole ennen maistanut. Haisee päärynä limukalle. Ja niin kuin kaikki laittituotteet, niin tässä on se tietynlainen sivumaku. Kaikki tietää, mitä minä tarkoitan. Minä en sitä sen kummin osaa selittää, mutta semmonen anteeksi, tosi kuiva. Niin kun juot, niin pitäisi tulla semmonen tavalla refressitunne siitä, että kun on juonut, niin kun esimerkiksi vettä juopi, niin sitä tulee aina se vähän niin kun jää sitä vettä tavallaan tuonne, niin kun nieloset, niin sinne kurkun päähän tai mitenkä se nyt on. Tätä kun juopi, niin jää semmonen tosi kuiva. Ihan kuin joisi jotain tosi kuivaa siideriä tai vastaavaa jotain dry-systeemiä. Ei oo hyvä. On niinku semmonen tosi laimee tosi laime siiderimäinen maku. Jotenkin semmonen, no vähän semmonen joo, joku dry päärynä siideri systeemi tulee tästä mieleen. Ei kyllä millään tavalla niin kuin janojuomaksi, ja nimenomaan mainostettiin K-kaupassa, että janojuomaksi oleva. Siis tässä ei lue, että energiajuoma, mutta kaikkihan tietää, että tämä on energiajuoma. Ja mulla kamera näyttää tämän tietysti väärinpäin. Se on PR, PCAA, Edin tekemää. Yes, Caffeine, No Sugar. En osta toista kertaa. Ei oo hyvä. Mä tosi laimee. Niinku, no kaikki tietää omena limonadin, Hartwallin. Niin siitä semmonen
sanotaan 5-60% makua pois ja sokeri pois ja sitten vielä semmoinen oikein kuiva loppu henkäsy täällä. Et niinku tosiaan et saa minkäännäköistä niinku, et varmasti saa niinku refressiä tunnetta jos tämmösen ostat ja tota ihan janojuomaksi ohi menee, että pitääpä ostaa tuommoinen, kun siinä on vitamiinia ja tuollessa, niin elää, osta. Osta vaikka vissipullo mieluummin, se on paljon parempi vaihtoehto. Minä harvemmin tosiaan juon energiajuomia, mutta silloin tällöin testailen näitä energiajuomia, semmoisia mitä en ole koskaan maistanut, tulisiko joku uusi hyvä vastaan. Anteeksi, että äänet on puhelimessa päällä, ne tallentuu videolle. Mä en ymmärrä minkä takia se ei voi niitä ääniä sulkea pois, koska mun puhelimen oma kamera ei toimi, se kaattaa koko puhelimen jostain syystä. Ja mie jouduin siihen, mie asensin itse asiassa koko romiin uusiksi, eli mie poistin koko puhelimen sen muistin ihan tyhjäksi. Ei oo nyt mikään factory resetti kyseessä, vaan ihan koko paska sileeksi ja sitten uusi käyttis romi sinne sisälle. Eli kaiken pitäisi olla ihan täysin uutta. Ja silti ei kamera toimi. Heti kun painat kameraa, niin se kaattuu. Mulla on tää softa, tää open kamera. Tää toimii hyvin muuten, mutta tää ei suostu tää ei pysty vaihtamaan. Tää on siis open source kamera, eli täysin ilmainen, täysin mainokseton. Tää on hyvä muuten, mutta ei tosiaan suostu millään tavalla niinku muistikortille tallentamaan, kun puhelimessa on 6 gigaa tyyliin vapaata tilaa. Ensinnäkin me jouduin kaikki pelit poistin, kaikki, että me saan vähän pitempää videota tehty, koska se muisti mennä aika äkkiä umpeen. Mulla on 32-giganen muistikortti, mutta sitä en voi käyttää, kun tämä ohjelma ei tue. Enkä ole löytänyt mitään vastaavaa ohjelmaa tilalle. Sitä paitsi tässä ohjelmassa on minusta erittäin hyvät asetukset ja tässä saa tosi hyvät resoluutiot kaikki päälle, niin mitäpä sitä vaihtamaan. Täällä on muuten tosi hyvää keliä. Aurinko paistaa. Mulla on tuossa tuommoinen teline, tuossa tuommoinen. En tiedä, pystynkö minä vauhissa. En pysty vauhissa vaihtamaan kameraa, mutta siis niinku keli on mallia tätä. Minä en tiedä yhtään, mitä se näyttää teille. Keli on oikeasti aivan mahtava. Siis tosiaan joki on sulanut kokonaan, ei näy jääpaloja missään. Vähän näkyy tuolla järvellä. Tämä nyt lähti ihan lapasta tämä siideritesti. Mut siis näinikkästi. Ja tuon telineen ostin Joensuun Mammuttitorilta. Ja samalla ostin tosiaan autolaturin, jossa oli 2 niin kuin USB-paikkaa, joka on tupakasytytin laturi. Ja sitten ostin ohtalampun. Ohtalampu toimii, joskin on vähän halvan oloinen. No, mitä voi ottaa 2 euron lampulta. Tuo teline toimii yllättävänkin hyvin. Se ei koskaan tippunut, vaikka siinä on kamera ollut, siinä ollut tämä. Tää painaa kuitenkin aika hyvästi. Ja siinä on ollut litkupulloja milloin mitäkin siinä telinnessä ja se on kestänyt siinä, ei mitään ongelmaa. Se oli hyvä ostos. Mutta tää lähti nyt lapasta tää keskustelu. Tosiaan älkää ostako tätä paskaa. En tiedä, mulla on myöskin
testiin ostettuna valmiiksi PCAA, nämä Edin muutkin versiot. Tää on nyt tää PR, sit on Blue ja Red. Ja ne on myöskin sokerittomia, joten voi vaan odottaa, että ne on paskaa. Mutta jos joku tykkää sitä sokerittomasta mausta, niin joku tykkää. Ei kun morjens.